Tutkimustyöni keskittyy liikejuridiikkaan ja sen sisällä erityisesti sopimus- ja yhteisöoikeuteen sekä liike-elämän riidanratkaisuun. Sopimusoikeudessa tarkastellaan erilaisia sopimustoimintaan liittyviä oikeuskysymyksiä, kuten sitä, miten sopimukset syntyvät ja päättyvät, miten epäselviä sopimusehtoja tulkitaan, minkälaisia oikeusvaikutuksia erilaiset sopimusehdot tuottavat ja mitä tapahtuu, jos sopimusta rikotaan. Sopimusoikeus tavataan jakaa yleiseen ja erityiseen osaan siten, että ensiksi mainitussa keskitytään kaikkia sopimuksia yleisesti koskeviin teemoihin, kun taas jälkimmäisessä huomio suuntautuu erilaisiin sopimustyyppeihin. Tässä jaottelussa olen tutkinut sekä sopimusoikeuden yleisiä kysymyksiä että yksittäisiä sopimustyyppejä, kuten osakassopimuksia, joista tein väitöskirjani. Osakassopimuksella tarkoitetaan osakeyhtiön osakkeenomistajien välistä sopimusta, jossa sovitaan tyypillisesti siitä, miten päätökset yhtiössä tehdään ja miten osakkeenomistajat osallistuvat muuten sen toimintaan. Kyse on siis yhteistyösopimuksesta, jolla sopijapuolet pyrkivät etukäteisesti vaikuttamaan osakeyhtiön asioihin. Osakassopimusten myötä minussa heräsi kiinnostus myös yhteisoikeutta kohtaan, jossa tarkastelun kohteena ovat osakeyhtiöiden lisäksi osuuskunnat, niin sanotut henkilöyhtiöt sekä yhdistykset ja säätiöt. Yhteisoikeuden tutkija keskittyy siis ennen kaikkea niihin oikeussääntöihin, jotka antavat edellä mainituille yhteisömuodoille sielun ja ruumiin sekä ohjaavat niiden toimintaa. Esimerkiksi osakeyhtiötä koskevassa osakeyhtiölaissa säädetään siitä, miten yhtiö syntyy, lakkaa olemasta, miten päätöksenteko hoidetaan, miten yhtiötä rahoitetaan ja miten sen varoja voidaan jakaa, ja edelleen minkälaiseen vastuuseen yhtiön puolesta toimivat voivat joutua. Osakeyhtiöoikeuden osalta olen tutkinut muun muassa osakkeiden ja osakkeenomistajien yhdenvertaisuutta, vähemmistösuojaa ja osakkeen erilaisia lunastustilanteita. Lisäksi viimeisten vuosien aikana olen tutustunut osuuskuntiin, joissa minua kiehtoo osuustoiminnallisuus ja erityisesti osuuskuntien mahdollisuudet edistää kestävää kehitystä. Kuten todettu, kolmas kiinnostuksen kohteeni on liike-elämän riidan ratkaisu, erityisesti välimiesmenettely. Inspiraationi riidan ratkaisua kohtaan kumpuaa yli 10 vuoden takaa, kun suoritin tuomioistuinharjoittelun Helsingin käräjäoikeudessa. Auskultoinnin jälkeen käytinkin useita vuosia osakkeenomistajien välisten riitojen tutkimiseen, minkä pohjalta syntyi muun muassa 2 tieteellistä monografiaa. Näen, että riidanratkaisussa juristi on eräällä tavalla luontaisimmassa ympäristössään, koska siinä on kyse välittömästä oikeudenkäytöstä, jossa vakuuttava ja erilaisiin oikeuslähteisiin nojautuva argumentaatio on kaikki kaikessa. Tutkijalle riidat tarjoavat yhtäältä mahdollisuuden saada tietoa niistä oikeuskysymyksistä, jotka aiheuttavat ongelmia reaalimaailmassa, siis porttanian seinien ulkopuolella. Toisaalta tutkija pystyy omalla työllään tuottamaan riidanratkaisussa välttämätöntä tietoa, joka voi edistää sovinnon löytymistä ja parhaimmillaan jopa pysäyttää erimielisyydet niiden lähtökuoppiin. On myös syytä huomata, että liike-elämän riitoja ratkovat välimiesoikeuksien lisäksi tuomioistuimet, jotka korkeinta oikeutta myöten tarvitsevat tutkimustietoa. Sen valossa ne voivat puntaroida riidan osapuolten esittämiä väitteitä ja vaatimuksia, ja ainakin itselleni on erittäin motivoivaa nähdä tuomioita, joiden lopputulemiin oma ajatteluni on vaikuttanut. Silloin tiedän, että tieteellisellä työlläni on ollut välitöntä yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Edellä esitetty saattaa herättää sen kysymyksen, miksi joku haluaa tutkia näin montaa eri oikeudenalaa. Eikö tutkijalle olisi luonteenomaisempaa keskittyä yhteen, ehkä 2 aihealueeseen syvällisemmin? Tosiasia on kuitenkin se, että oikeudenalan rajat ovat fiktiivisiä, eivätkä käytännön oikeudenhoidossa ilmenevät ongelmat aina pelkisty niiden asettamiin raameihin. Modernit liikejuridiikan tutkijat siksi harmevin asemoivat itsensä vain yhden oikeudenalan palvelukseen, vaan pyrkivät ennemminkin tarkastelemaan oikeutta holistisesti ja liikkumaan ennakkoluulottomasti eri aihealueiden välillä. Sanottu ei tietenkään tarkoita, että liikejuridiikan tutkijan pitäisi olla jonkinlainen moniottelija, vaan sitä, että monipuolisuus on hyvästä ja palvelee tarkoitustaan paremmin kuin oikeuden tarkastelu staattisena
ja suljettuna järjestelmänä. Sanottu liittyy myös olennaisesti siihen, että liikejuridiikan tutkijoiden on tärkeää ymmärtää, minkälaisessa maailmassa yritykset toimivat ja miten liike-elämän käytännöt heijastuvat oikeuteen. Esimerkkinä voidaan mainita vaikkapa sopimusten tulkinta, jota koskevalla tutkimuksella ei ole juurikaan merkitystä, jos tulkintaoppeja ei suhteuteta siihen reaalimaailman kontekstiin, jossa sopimuksia tehdään ja jossa niitä sovelletaan ja jossa niistä riidellään. Toisin sanoen väitän, että vaikuttava ja vakuuttava tutkimus edellyttää käytännön tuntemusta, jota liikejuridiikan tutkijat kerryttävät yhteiskunnallisen vuorovaikutuksen kautta. Kuten todettu, pyrin tutkimustyölläni edistämään liike-elämän riidanratkaisua tarjoamalla huolellisesti perusteltua tietoa varsinkin sopimus- ja yhteisöoikeuden alueelta. Tämä ei kuitenkaan vastaa lähimaikaan tyhjentävästi siihen, miksi edustamieni oikeudenaloja on tärkeää tutkia ja mitä hyötyä siitä on. Liikejuridiikkaa näet paljon muutakin kuin riidanratkaisua ja riitojen ennaltaehkäisyä. Esimerkiksi lainvalmistelussa tarvitaan tietoa siitä, miten olemassa oleva sääntely toimii ja miten sitä tulisi kehittää. Itse asiassa varsin huomattava osa omastakin työstäni keskittyy siihen, millaista oikeuden pitäisi olla, miten oikeudellisia ongelmia on ratkaistu muualla maailmassa ja voitaisiinko Suomessa ottaa mallia muilta. Edelleen liikejuridiikan tutkimuksen kautta pystytään avartamaan käsitystä siitä, miten oikeus suhteutuu erilaisiin suuriin yhteiskunnallisiin ilmiöihin. Ajankohtaisena esimerkkinä voidaan mainita koronapandemia, jonka puhjettua tutkijat ryhtyivät pohtimaan, mitä tapahtuu, jos yhteiskunnan sulkeutuminen estää sopimusvelvoitteiden täyttämisen. Toisena esimerkkinä voidaan mainita yhteisoikeuspuolelta yrityksen yhteiskuntavastuuta koskeva keskustelu, johon liikejuridiikan tutkijat ovat osallistuneet kysymällä, miten osakeyhtiön tarkoituksesta tulisi säätää laissa. Tyhjentyykö osakeyhtiön funktio voiton tuottamisen tarkoituksessa vai pitäisikö laissa edellyttää kestävyystavoitteiden laajempaa huomioon ottamista? Päätän tämän lyhyen puheenvuoron toteamalla, ettei liikejuridiikan tutkimus ole samalla tavalla uusia innovaatioita tuottavaa, kuten vaikkapa tekniikan tai lääketieteen tutkimus. Kyse on ennemminkin yhteiskunnan tärkeitä rakenteita ylläpitävästä ja kehittävästä työstä, jonka vaikuttavuus näkyy oikeudenmukaisena, vastuullisena ja kilpailukykyisenä markkinaympäristönä. Toisin sanoen liikejuridiikan tutkimus ei tule tarjoamaan meille esimerkiksi ympäristöystävällisiä energialähteitä tai vaikkapa parannuskeinoja vaikeisiin sairauksiin. Mutta se pitää osaltaan huolta siitä, että yritykset pystyvät innovoimaan ja tuottamaan meille hyvinvointia. Tähän tehtävään liikejuridiikan tutkimus pystyy parhaiten olemalla monipuolista, käytännöllistä ja yhteiskunnallisesti valveutunutta.